No niin, tervetuloa uuden videon pariin. En tiedä tuliko julkaistua siikakalastusvideota, mutta jos tuli, niin siellä sitten saaressa tuli etsittyä vähän materiaaleja perhojen sitomiseen ja mulla on tässä nyt se pussukka, niitä sulkia mitä sieltä löytyy. Sitten oli tommonen palanen vaahtomuovia, mistä mä oon nyt leikannut tommosia puhuita suikaleita. Niin sidotaan niistä mitä löydettiin, niin perho. Mulla on tässä tämmönen streameri koukku ja onkohan tää nyt sitten noin 1 gramman tommonen tungsteni kuulapaino tossa. Ihan hirveesti ei oo sitomistyökaluja mukana, mutta eiköhän me saada sidottua. Mä oon nyt mökillä taas ja jos tulee tilaisuus tossa noin, niin voisin käydä huomenna testaamassa tätä. No, järvi on jäässä tossa vielä. Mutta tuolla on semmonen yksi joki ainakin, mitä voitais käydä kurkkaa. Ja se joen suu varsinkin sitten, kun se laskee sinne järveen. Et se mä luulen, että se on sulanut nyt jo. Tässä ei enää hirveän monta päivää mene kyllä, että ennen taitto toi aukee toi järvikin tosta, mutta harmillisesti nyt ei päästä vielä laiturilta heittelemään tai venettä laskemaan. Tehdään nyt näin sitten. Mutta aloitetaan toi sitominen. Mulla on nyt mustaa lankaa. Tää ei ehkä nyt ole ihan maailman paras väri tähän perhoon mitä sidotaan, mutta kyllä me pärjätään tälläkin. Harmaa varmaan olisi parhaiten sopinut. Tää sulka mitä tullaan käyttämään, niin tää on tämmöstä vähän harmahtavaa ja sitten tää vaahtomuovikin on harmaata, niin se olisi voinut sopia ihan hyvin, mutta mennään nyt tällä mustalla langalla. Sitten me tarvitaan pyrstö. Otetaan täältä näitä, miksikä näitä nyt kutsutaan, höyhenen näitä sukasia. Kiva nippu tosta noin. Tehdään oikein tuuhea pyrstö tälle. Noin. Sitten kiinnitetään tätä vaahtomuovia tänne selkään. Varmaan vähän pidemmän matkan kiinnittää se täältä ihan niinku päästä asti jo ja saadaan vähän paksuutta tohon profiilia tohon keskiosaan kanssa. Noin. Sitten kiertetään tähän rungolle lisää näitä höyhenen sukasia. Kiinnitän täältä nopea vaan ton kärjen tonne. Sitten kierretään näitä höyhenen sukasia tähän rungon ympärille. Tuo vähän tommosta karvasuuden, niinku tommosta, miksi halutaan nyt kutsua, tommosta karvasta profiilia tolle perholle.
vähän tämmöistä pörröstä luukkia. Se saa jäädä vähäksi aikaa roikkuu tohon ja sitten meidän olisi tarkoitus tuoda tätä maahtomuovia täältä. Tehdä tähän semmoset jaokkeet tähän takaruumiiseen. Sieltä ensimmäinen. Toinen. Kolmas. Vielä saadaan muutama. Tähän voit koukun pituudella voisit vaikuttaa tähän, että millainen tästä perho vartalosta haluaa tehdä. No. Sitten me voidaan nappaa noin höyhenen sukaset tosta kiinni. Sitten kierretään vähän lisää näitä tuohon etuosaan. Tää etuosa tehdään sitten vähän eri tavalla muuten. Noin. Ja nyt ennen kuin vedetään tää maahtomuovi tonne eteen, niin laitetaan tohon vähän jotain höyhentä tohon jalkoja muistuttamaan. Vähän lyhyemmäksi. Kun tuohon sopivan pituinen. Ja sitten toiselle puolelle sama homma. Yes. Sitten me tuodaan täältä tää selkä maahtomuovi täältä näin. Muodostaa tommosen pidemmän jaokkeen nyt sitten tohon selkäosuuteen. Tulee tommonen hyönteismäinen profiili. Jes, me leikataan tätä vähän
venytetään ja leikataan tosta vahtomuovi lyhkäiseksi ja se voi sitoa tonne piiloon, sit se painuu kasaan sinne. Sitten me tarvitaan vielä lopetussolmut tänne. Ja laitetaan vähän superliimaa vielä, tai pikaliimaaksi tää on suomeksi. Tulee vähän kestävämpi tästä. Pisara tonne selkään noin, se imeytyy tohon materiaaliin vähän ja joo. Semmoiselta se näyttää nyt. Lähdetään testaamaan tätä. Jos ei nyt sitten täällä mökkireissulla, jos sen ehdin, niin sitten heti kun kerkiän arjen kiireiden keskeltä lähtee. Etelä-Suomessa nyt alkaa lammet ja järvetkin olemaan auki, pienemmät järvet ja tommoset, niin voi mennä kokeilemaan, jos löytyisi tälle testipaikka ja kaloja, jotka olisi nälkäisiä. Niin siellähän se näkyy jo. Ei kyllä hirveän syvän näköistä, mä näen pohjan tosta jo. On ihan pieni tommonen virtapätkä tuolla. Tossa ylempänä tuolla. Järvi on tonne päin. Ei olisi pitkä matka järvelle. Mennään vähän enemmän tuohon alajuoksuun vielä. Niin alajuoksuun päin ja katsotaan, että olisiko tuossa syvempiä kohtia. On mennään aika matala. Olisiko täällä vähän syvempää? Me kai näyttää pohja ihan heti. No tosta nyt näkee rannasta pohjan, mutta keskemmältä ei ihan niin hyvin. Etellään tässä. Mulla on sidoin kiinni ton tommosen pienen, vähän lyhyemmän version siitä, mitä sidottiin just äsken. Aloitetaan tällä. Sitten vaihdetaan siihen isompaan, jos tää jää pohjaa kiinni. Ei mitään hajua, voisiko täällä olla kaloja täällä joen puolella. Mä vissiin keväisin jotkut kalat jokiin nousee, mutta en tiedä nouseeko täällä ja mitä kaloja. Jossain päin ne ahvenet nousee jokiin myöskin. Se on auki tosta. Ainakin osa järvestä. Niin kuin vähän arveltiinkin. Joku on täällä käynyt kalassa. Näkyy kengänjäljistä, että on talsittu näitä heiniä nuri.
Se on ruohossa siellä kiinni. Ei vitsit. Lähti irti sentään. Vähän liian hyvin lentää nämä tänne vastarannalle. No, tämä vie. Lähdettiin säikyttää kaikki kalat tosta. Mä en tiedä paljon tässä on vettä mun alla. Mä seison jäällä nyt. No nyt se selvisi. Ei nyt ihan polveasti ollut vettä. Koitetaan saada täältä nyt jotain. Vähän kuolleen olosta on kyllä. Vielä jossain pohjassa kiinni. Näyttää vähän ruohoselta toi. Ei oo kovin syvän näköistä. Jaa. Pitääkö meidän lähteä kattoo jostain muualta nyt vai? Olisikohan tässä jotain paikkoja? Tulin tuolta tänne rantaa vähän eteenpäin. Kokeilen, että täältä löytyisi. Ainakin jotain haukia taisin säikyttää tuosta rannasta. Matalan näköistä kyllä. Tosi matalan näköistä. Mä vois melkein kahlaa vähän pidemmällekin. Ja pitäisikö se vaan uskoa, ettei täällä vielä kaloja ole. Ainakaan tässä kohtaa järvellä ei nyt tuntu olevan mitään. Voisi päästä takaisin tuonne rantaan jotenkin. Vähän pehmeitä tuo pohja. Kyllä siinä nyt pystyy kävelemään. Välillä uppoo enemmän ja välillä siellä on jotain kiveä ja keppiä alla. Sen mä huomasin, että nää näköjään vuotaa nää. No, reikä tullut tuohon kumppareiden ja... No niin.
kumppareiden ja housujen liitoskohta. Nyt mulla on saappaas vettä. No, tulipahan avattua avovesikausi. Tässä on nyt hetki ajeltu vähän ympärinsä ja käyty läpi näitä pikkujärviä tässä mökin lähellä, mutta nämä on kaikki jäässä. Ei voi mitään. Ei oo ollut nyt semmosia superlämpimiä päiviä tässä näin. Aika lähellä ollaan oltu nollaa tossa noin öisiin ja ei oo päässyt järvet sulamaan kunnolla. Etelä-Suomessahan ne nyt aika hyvin alkaa olemaan auki. Vähänkään isommat järvet, mutta täällä Keski-Suomessa niin täällä näköjään järvet on edelleen aika hyvin jäässä vielä.